Meillä Pohjois-Savossa yhdessä hankkeen tavoitteena on yhteensovittaa ja organisoida lasten ja nuorten palvelut sillä tavalla, että ne parhaalla mahdollisella tavalla tukee sitä perheen toimintakykyä siten, että perheessä sen jäsenet pystyvät pitämään hyvää huolta toisistaan ja erityisesti tietysti se vanhemmuuden tuki, että vanhemmat pystyvät huolehtimaan lapsistaan ja lapsilla on hyvä olla.